tähän maahan tarvitaan enemmän seksiesityksiä. Yritin tosissani ja neuvottelujen kariutuminen oli suuri pettymys. Tein vielä viimeisenä seksiesityksen. Olin todella yllättynyt, kun siihenkään kaikki eivät tarttuneet. Olimme etunenässä neuvomassa kreikkalaisia seksiesityksiin. Otetaan nyt neuvot itse käyttöön. Minulta on kysytty, miksi hallitus ryhtyi näin poikkeuksellisiin seksiesityksiin. Myönnän, että valvoin tämän kysymyksen äärellä ennen päätöksen tekemistä. Joudumme tekemään sarjan kivuliaita seksiesityksiä, joiden avulla yhteiskuntamme rahoitus saatetaan kestävälle pohjalle. Mitä heikommin valtio hoitaa asioitaan, sitä vaikeammaksi ja kipeämmäksi käyvät seksiesitykset. Ymmärrän silti hyvin ihmisten hämmennyksen.